Tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään taas maistellaan ja tällä kertaa ollaan mainoksen uhreja. Eli mainoksena tuli vastaan Lidliltä uutuusmaku BCAA-juomasta. Sporttifiilia. Mandariinimakuinen sokeriton. Muuta en osaakaan tästä sanoa. Kofeiinia sisältää 180 milligrammaa koko tölkissä. Lähdetään kokeilemaan. Vahva mandariinin tuoksu ainakin tulee. Aika keinotekoinen mandariinin maku, vähän juissimehu päin kääntyvä. Hiilihapotettu juissi siis. Ihan hyvän makuinen. Ei sen suurempaa valittamista. Hinta-laatusuhteessa antaisin tälle 3/5 tähteä. Kiitos kun katsoit videon ja jos tykkäsit tästä videosta, niin laitahan peukkuun. Ja jos haluat vastaavanlaisia videoita lisää, niin ota myös kanavatilaukseen, niin se on merkki mulle siitä, että tämmöistä kelpaa. Ja tässä vaiheessa ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa kaikille ja se on ensi kertaa. Moro!